Tervetuloa Padelpodiin. Minä olen Joonas Tervonen Minä Joni Luolamaa. ja vieraana tänään Marsa Laukkoski. Hello. You are listening to Padelpodi. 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 No niin, morjesta Joni. Morjesta pöytään. Me ollaan Pakko nyt sanoa, Niin, mä haluan heti vaan. ensimmäisenä kysyä, että mitä toi tunnari, mikä fiilis tuli? Tuli semmoinen tietynlainen lämpö, että olet Eikö? ystävien seurassa. Hei, mulla tuli kans vähän kiireinen päivä ja tässä lokakuinen torstai, synkkä ilma, mutta nyt niin kuin heräsi semmoinen lämmin fiilis. Tää ilta on hyvä. Eli me nauhoitetaan torstaina 23.10. Vähän etupellosta. Jakso tulee maanantaina, mutta kerrankin me ollaan ajoissa. No se on hyvä näin. Mitä Joni kuuluu? Miten on mennyt? Ei, kentällä taas ihan kivasti ja tänään meillä oli tämmöinen isompi yritystapahtuma Pado ja Marttiina Minetti oli mukaan, oli huippu saada hänet myös siihen tapahtumaan ja siellä me opastettiin sitten taas uusia ihmisiä lajin pariin ja se on taas niin kuin osoitus, että sitä uusasiakashankintaa myös yritykset voi järjestää tämmöisen Padel-tapahtumaan ja mikä sen parempaa kuin kiva laji ja ottaa siinä yhdessä hiet päälle ja oli todella kiva päivä. Oliko teillä iso porukka? Paljonko teitä kaikkia oli? Siinä oli 3 kentällä, sitten meitä oli niin kuin 12 plus sitten me. Sitten me pelattiin siinä pientä näytösmatsia ja otettiin me aamuun sitten vielä reenitkin. No niin, aktiivista. Ja Kyllä. Akke jäi aamureeneissä niin jyrää alle, että se ei jaksanut enää illalla nauhoituksia. näin se taisi olla, joo. Mitäs sinne? No ei täällä kummempaa. Täällä on uusi padelhalli saatu auki ja en ole käynyt testaa vielä kenttiä, mutta kävin eilen fiilistelemässä. Siellä oli aika aktiivisia harrastajia ja kaikki oli intoa täynnä, että vitsi siistiä, kun saadaan uudet kentät auki. Ja sitten semmoinen huhu kiertää, että herra Luolamaa on tulossa Rovaniemelle. Joo, silloin kun halli on sit niin kuin lopulta auki ja varmaan siellä on, niin kuin mä sanoisin, että silloin meillä on kunnon avajaiset ja he nyt sitten päätyi Playtomikiin sitten omaan ratkaisuun sinne ja vedetään avajaiskekkerit vähän King of the Courtiin ja mä ajattelin, että nyt kun Rovaniemellä asti lähtee, niin ehdottomasti siinä sitten samalla valmennuksia voi tarjota ja ihmiset pääsee sitten tulee pitkin viikkoa, että mä ajattelin tulla sinne jo sitten aikaisemmin. Okei, joo. Sitten pitää varata rattikelkat, niin tehdään jotakin Stiikan koeajoja. niin, no sitä olen miettinyt, että hän tulee nyt, kun on toi Stiiga ollut kumppanina jatkuvasti, siis tämä oli, en mä osannut näin ennakoida, mutta kun jatkuvasti kysytään, että onko mulla päältä ajettava Stiiga ruohonleikkuri. Mä et ei ole pihaa mitään ajaa, mutta pitää harkita sitten, jos joskus semmoiseen päätyy. Joo, ja lumilinko olisi kova sana kanssa. En mä tiedä, mitä kaikkea siellä on, joo. Ei mitään hajua. Mutta hei, meidän viime jakso, Padeliitto-jakso, herätti aika paljon keskustelua, ja sitähän me haluttiin herättää. Onko tullut paljon palautteita sulle? Joo, siis moni hyviä keskusteluja on tullut, ja siis on tullut vähän niin kuin liiton sisältä, täällä on sitten junioritoimikunta, mistä me ei oltu itse asiassa tietoisiakaan, että semmoinenkin on. Ilmeisesti se oli, ellei nyt ihan väärin muista, niin oli niin kuin hiljattain perustettu, ja siellä nyt sitten nimenomaan ajetaan junioreiden etua, ja siis, mä en tiedä, oliko sä kuullut tästä aikaisemmin? Siis voi olla, että se on ohimennen jonkunlaisena somepäivityksenä tullut vastaan, mutta ei tässä esimerkiksi, kun liiton sivuja tutki ja etittiin strategiaa ja sieltä seuroille jotakin juniorijuttuja ja näin, niin en mie löytänyt sieltä mitään tietoa. Niin se on kyllä totta, kun taustatutkimus tehtiin, niin silloin ei tullut vastaan, mutta se on tosi hieno asia, että siellä sellainen on, ja siellä varmasti tehdään kovaa työtä kaikkien näiden asioiden kanssa, ja ylipäätään ne keskustelut, mitä oli, niin siis, että on hyvä, että meilläkin oli jotain ideoja, mitä heittää, ja näitä moni varmaan niin kuin sit tutkitaan, ja musta tuntuu, että ehkä se yhteinen viesti oli se, että kyllähän ne kaikki vaatii rahaa, ja enemmän tai vähemmän, että on se sitten se koko Suomen koulukierto, tai sitten paikallisesti, niin kyllähän se paikallinen valmentajakin tarvii rahaa, jos se menee sinne koululle sitä padelia opettaa. Ja esimerkiksi Tennisliitto omaa street-tennistään kun pyörittää, niin olen ymmärtänyt, että liitto
ohjaa myöskin siinä sen palkkion tälle vetäjälle paikallisesti. Että no, mun mielestä tässä vaiheessa nyt, että vapaaehtoiset tekee tätä selvitys- ja valmistelutyötä siihen koulupadelin ja tämmöisen aloittamiseksi, niin se on hieno homma, mutta nyt mun mielestä liiton pitäisi sen verran lohkaista siihen pilotointiin rahaa, että se saataisiin tehtyä. Ja Niin. sitten kun se on hyvä juttu, ja on ihan oikeasti vakuuttunut siitä, niin sitten se dokumentoidaan, paketoidaan ja sitten se myydään viimeistään jollekin kumppanille. Ja sitten me saadaan se oikeasti käyntiin. Niin, että se olisi niin kuin pilotoitu valmiiksi. Niin, että siinä olisi muutama tonni laitettu, että niitä vaikka, sanotaan nyt vaikka vajaa 10 tämmöistä tapahtumaa pystyttäisiin järjestämään. Niin, joo. Ja luotettaisiin siihen, että sen jälkeen meillä olisi semmoinen kumppani, että niitä tehtäisiin kymmeniä ja kymmeniä lisää. Niin, ja mä luulen, että nyt kun siis seurat rupeaa olemaan valmiit siihen, ainakin toivottavasti, että sit ehkä mä vielä tänne just mietin, että onko ne seurat valmiita ottamaan lisää junioreja vastaan, ja totta kai me toivotaan, että on, mutta sitten se, että se olisi niin kuin valmiina se, että se ei menisi ikään kuin hukkaan. Jep. Mutta mä luulen, että kun tämäkin on varmaan niin vaihtelee, että jossain tuntuu, että joudutaan myymään jo ei-joota, ja sitten jossain se on ihan alkutekijöissä, että se on hyvin aluekohtaista myös. Kyllä. No hei, sitten mennään tästä eteenpäin. Musta toi on hienoa, otetaan sen verran siihen, mitä äsken mietittiin, että sitten eihän tässä niinku välttämättä paikalliseen seuraan tarvitse niinku liiton isoa toimenpidettä odotella välttämättä, että ihan yhtä lailla se voi olla tämmöinen pienempi paikallinen, että jos siinä on se Jankon betoni ja tämä on tämmöinen hyvän tarkoitukseen, niin voihan sen sillainkin paketoida ja myydä. Ja voisi luulla, että jopa niin kuin näiltä yrityskumppaneilta, niin aina kun sinne liittyy se junioritoiminta, niin se on ehkä hiukan herkemmässä sit se tukiraha myös. No, se on aina niin kuin hyvä kohde. Yritystä on helpompi siihen lähteä. Kyllä. Mutta hei, me myöskin motkotettiin tästä FPTstä, ja samana iltana, kun meidän jakso tuli maanantaina, liitto lanseerasi FIP Gold, ei kun FPT Gold ja Silver-kilpailut. Eli nyt Finnish Padel Tour tulee uudistumaan. Joo, sieltä tuli aika snappinä. Se oli ihan hieno vastaus siihen. Ja sitten siellä oli, nyt sitten ne kilpailut oli haussa ensi vuodelle, että siellä on nyt sitten päivämäärät on valmiina ja sitten näitä nyt voidaan hakea. Kyllä. Ja no, mulla tuli tästä lanseerauksesta ensimmäisenä mieleen, että tämä Gold-tason kisa tulisi olemaan aika pitkälti samanlainen kuin tämän hetken FPT on ollut, ja Silver sitten jonkunlainen A2, niin kuin kategoriaa alempi kisa, en tiedä. Mutta se vähän jäi niin kuin vielä silleen piippuun, että pääkumppania tai muita tämmöisiä siinä julkistettu, ja sitten oli vaan nämä niin kuin rahamallit, että miten kisoja voi järjestää ja nyt hakea ja näin, niin mulle jäi vielä vähän auki tämä. Niin, kyllähän siinä sitten lukee, että tapahtumatuotanto sisältyy tähän FPT Goldiin, että voisi kuvitella, että tämä on just nimenomaan sitten se liiton iso kisa, että ehkä siihen toivottavasti saadaan, koska kyllähän se nimikumppanuus on niitä yksi isoimpia varmaan liiton tuotteita, että sä olet sen koko kiertueen se kumppani, niin kyllä. Toivottavasti siihen saadaan sitten joku taho. Kyllä. No hei, sitten tuli Ahon Nikolta, mainitaan nyt herran nimeltä, tuli hyvä pointti vielä tähän FPT- ja kilpapadeliin liittyen, eli some action, storit, postaukset Instaan, Facebookiin, kaikki se näkyvyys, mitä kisojen aikana saataisiin somekanavissa aikaiseksi, on kaupallisesti tärkeä osa myöskin näitä kisaviikonloppujen kaupallistamista. Eli kyllä, ja sieltähän siis, jos puhutaan nimenomaan, niin kuin nosti hyvin esiin, jos puhutaan vaikka näyttökerroista, niin, ja se, että miten paljon sä pystyt herättämään huomiota, niin kyllähän noi, mitä liittyy sitten sinne lyhyt videomaailmaan, ja sitten ihan kuvat, ja kaikki ristiin postaukset, niin sieltä voi tulla aika isoikin numero, että saadaan sitä näkyvyyttä, ja lajirajat ylittävää näkyvyyttä, että kyllä ne julkaisut, mitkä on suosittuja, niin saattaa sitten ihan monille lajin ulkopuolisillekin paukkua, että siinä mielessä hyvää työtä on tehty sitten siellä niin kuin
FIP-kisojen parissa ja näytetty se malli, että tuommoinen hiukan pienempikin kilpailu, niin sieltäkin saa, että jos vertaa vaikka tonne, mitä on nähnyt sitten Premier Padelin, mitä se oli Suomessa, ja oli just, mäkin tein sinne sitten muutamia videoja pelaajahaastatteluja, ja sitten samaan aikaan sitä somea teki todella moni ihminen, niin sen viikonlopun aikaa totta kai, kun siellä on sitten vielä iso taho takana, niin ne on todella merkittäviä, mitä sieltä tulee. Kyllä, ja esimerkiksi, tämä nyt on aika kaukana, ihan eri skene, mutta Suomen vahvin, siis nämä voimamies- ja naiskilpailut, niin nehän generoi somessa miljoonia näyttökertoja sen SM-finaaliviikonlopun aikana. Siis miljoonia. Joo, siis täytyy sanoa, että mullekin on tullut vastaan ja olen myös jäänyt katsomaan. Se on kyllä hyvä tavoittaa. Siis nyt kun tähän aiheeseen tultiin, niin tämähän on niin kuin ihan merkittävän tärkeää, että sit saataisiin myös näistä meidän tapahtumista, koska mä tuossa tämän kuluvan viikon aikaan mietin tätä, ja pelillisesti, vaikka sitten sanotaan, okei, Suomen kärki ei pärjää maailman kärkeä vastaan, mutta ne, mitä siellä pelissä tapahtuu, niin siellä on ihan maailmanluokan suorituksia, että siellä on ihan samoja, niin kuin, että isketään kaukaa, haetaan palloa ulkoa, on rystyneput, stopparit, että sinänsä siellä on sitä highlight-kamaa sekä miesten että naisten peleissä, että niitä kun saadaan, ja onhan niitä aikaisemminkin saatu, mä muistan Saska yksi semmoinen klippi Tampereelta, kun se hakee pallon ulkoa ja voittaa siitä pisteen ja tyyliin vielä katsoo kameraa ja huutaa, niin se oli semmoinen ensimmäinen mun mielestä iso klippi, kun vähän niin kuin breikkasi ja otti paljon näyttökertoja. Kyllä, just näin. Muistatko sä klipi? Hämärästi. Joo, mä olin siinä selostaa jäänyt vaan mieleen, se oli niin hienoa. Mä en muista ketä sen kuvasi, joku nainen siinä oli, ja mä muistan sen jälkeen, kun se katsoi sitä sen kameraa, ja se oli niin kuin, että mä jotenkin näin, että nyt se sai, tiedätkö, hyvän klipin, kun se tuli just siihen sen kameraan. Joo. Et se on mahtavaa. Tiedätkö mitä muuten? No. Marsa on linjoilla. Ai, tervetuloa. Kiitos. Kauas sä oot siellä hillunnut? No itse asiassa liian vähän. Mä en oikein kuullut teidän hyviä juttuja ollenkaan, että en tiedä mistä puhutte ja miten tässä on mennyt. Mutta... Ei mekään tiedä. Okei, ja mulla oli yksi tehtävä ennen tätä, ja se oli tsekata, että mun mikki varmasti toimii, ja nyt mä puhun teille tämän koneen mikrofonin kautta, että toivottavasti tämä audio on ihan ok. Hyvin kuuluu. Eiköhän se on. Kyllä me uskon, että se on. Mutta hei, otetaan tähän väliin, laitetaan meidän jinkku. Padelpodi. Tervetuloa takaisin linjoille. Nyt meillä on virallisesti vieras paikalla, eli Marsa Laukkoski. Tervetuloa. Hei, kiitoksia tosi paljon. Mä oon erittäin otettu, että mut on kutsuttu tänne huippualla mukana. Kiitoksia. Hei, tiedätkö, mä tulin siis taas heti hyvin lämmin kohtaaminen. Muistan ensimmäisiä kertoja, kun on sut nähnyt ollut joskus Padel-hausella. Ja tuli aina mieleen semmoinen siis hymyilevä, ja nyt tähänkin linjoilla taas tuli semmoinen aika mukava tunnelma. Niin mä mietin, että oletko sä aina hyvän tuulinen? No varmaan, jos mun mieheltä kysyttäisiin, niin en ihan aina, mutta kyllä mä sanoisin, että varmaan semmoinen 85% mun elämästä mä oon ollut hyvän tuulinen. Mä muistan, että silloin kun mä pelasin pikkutyttönä tennistä, niin tennislehdessä oli joku pikku haastattelu musta, kun mä olin 11-vuotiaana eka kertaa SM:istä, ja siellä aina luki niin kuin iloinen ja pirteä oululaistyttö. Kyllä mä oon varmaan syönyt jotain tämmöisiä onnellisuusmuroja lapsena, en tiedä. Jotain mulle on syötetty. Selkeästi. Minä olen yrittänyt itse tuohon tehdä semmoisen tietoisen päätöksen, että ei mulla ole oikeutta pilata muiden päivää. Että olisi niinku parempi olla hyvällä tuulella. Vai tuleeko se sitten, kun te olette sieltä vähän pohjoisemmasta, niin onko siellä sitten semmoinen erimakuinen aamiaispuuro? Se voi olla, ilma voi olla vähän ohuempaa ja mitä näitä nyt on. Mitä Marsa kuuluu? Miten padelit on kulkenut? No kiitos ihan hyvin. Meillä on tässä ehkä nyt, tai tultiin tuossa pari viikkoa sitten, oltiin siellä tosiaan Sennojen EM-kisoissa tuolla Valensiassa, ja nehän oli tosi mielenkiintoiset kisat, niin se nyt ehkä tässä päällimmäisenä, ja sitten tässä on tietenkin katse nyt jo tämän viikon
tai näihin tuleviin FTPihin, mitkä alkaa niin kuin ylihuomenna. Joo. Hei, miten tulitko kipeäksi Valenssiassa? Tulin, kiitos. Tulitko sinä? Tulin. On Joo. vieläkin. Joo, mä oon tässä onneksi paranemassa, mutta kyllä se halli ja sen ilma oli jotain semmoista, että jos mä olisin laittanut mun teräsnaisen näön päälle, aktivoinut sen, niin varmasti olisi jotain hiukkasia siellä kyllä lentänyt, että aivan jäätävä huono ilma siellä hallilla. Nyt kun te olitte molemmat siellä paikalla, niin kertokaa vähän siitä hallista ja siitä ilmapiiristä. Tuostahan nyt tuli jo, mutta siis teillä oli pitkiä päiviä siellä hallilla. No joo, miehet ja naiset pelasivat vähän eri järjestyksessä. Naiset aloitti aina 10 alkoi ne maajoukkuekisat. Siellä oltiin sitten 9 jo lämpäämässä tai toivomassa, että olisi joku jämäkenttä, mihin oltaisiin päästy lämpäämään. Ja 10 alkoi tosiaan pelit, ja siellähän pelattiin niin kuin 5 eri ikäluokkaa ja 2 kentällä, eli niin kuin yhdellä kentällä tuli aina se 3 kierrosta, niin se kesti kumminkin jonkin verran aina ne matsit, ja sitten siinä oli nopea suihku, syönti, ja sitten 3 aikaa alkoi jo ensimmäiset parikisat. Ja ne oli toisessa hallissa? Ne oli alkuun, ne oli niin kuin keskiviikkoon saakka toisessa hallissa, ja sitten ne jatkui siellä homehallissa sitten niin kuin torstaista eteenpäin, ja mä en itse pelannut niitä parikisoja, kuin siis vaan 1 matsin saatiin eka kierroksella dunkkuun hyviltä belgialaisilta, mutta sitten oltiin tietenkin kannustamassa muita, niin se, että kun sä roikut siellä niin kuin tosi huonosti ilmastoidussa hallissa sen koko päivän, plus se melu siellä hallissa oli jotain aivan jäätävää, niin tuli kyllä aikamoinen hallikuolema, että ennenhän nämä kisat, kaikki muut kisat, mitkä mä oon pelannut, niin ne on ollut aina ulkona, ja siellä on ollut korkeintaan niin, että kentät on ollut katettu, mutta sä oot tavallaan niin kuin ollut kumminkin ulkona. Joo. Niin se ollut niin kuin jotenkin, ilma on ollut parempaa, ja sitten siellä on niin kuin saanut nauttia siitä valosta ja auringosta, ja nyt tuntuu, että kun mä tulin tuolta reissusta, niin mä olin niin kuin astetta kalpeampi kuin sinne lähtiessä, että se oli semmoinen keikka. Se oli hurja jo avajaisissa, kun käveltiin siitä putkesta siihen jalkapallohalliin, missä oli, no, en tiedä oliko siellä kaikki, mutta itse arvioin, että ehkä joku 400 ihmistä. Joo. Ja ei mulla yleensä ollut taipumusta, mutta nyt oli niinku paniikkikohtaus aika lähellä. Et se oli jotenkin, niinku, se oli semmoinen, että huono sauna, mistä on loppunut happi. Ja sitten ihan infernaalinen meteli ja kaikki se, niin se jotenkin aloitti sen viikon heti aika rajuna. Kyllä, ja sinä aloituspäivänä, niin silloinhan ei vielä satanut. Eli se kenttä, missä me oltiin, seistiin siinä avajaisissa, niin se ei litissy märkyyttään. Et se oli tietenkin positiivista, koska loppuviikolla ne oli ihan litillätin ne kaikki ne kentät siellä. Plus sitten, kun ne ei satanut, niin siellä oli nimittäin peltikatto siinä hallissa, ainakin sillä puolella, missä me sitten pelattiin niitä loppuviikon kaavioita, niin kun siellä tulee niin valtavasti sitä vettä kerralla, ja kun se ropisee semmoiseen peltikattoon, niin se möly oli niin hirveä, että vaikka mä kuinka huusin mun parille Minnalle, että missä vastustaja on, niin ei kuulunut mitään. Ja mulla on aika hyvä kantava ääni, mutta se oli jotain siis ihan käsittämätöntä se melutaso sitten siitä loppuviikosta. Se oli vähän niin kuin jos jossain kesällä istuisi terassilla, missä on semmoinen valokate, ja sitten tulee se niin kuin joku ukkosmyrsky tai muu, mikä räjäyttää sen taivaan. Niin musta se jymisi se koko halli sillai. Joo, kyllä. Ja sittenhän siellä tuli sähkökatkoksia, että sitten se meni ihan pimeäksi. Mutta oli aika eksoottista, täytyy sanoa, että kyllä mä tälleen niin kuin suomalaisena tulee, ja meillä on niin hyvät nämä kaikki sisäpeli, tai nämä hallit, se laatu on niin loistava. Matot on mahtavat, lasit on tosi hyvät, ne on yleensä tosi puhtaat. Katto toimii, siellä on äänieristeitä siellä hallissa. Jos pallo osuu kattopalkkiin, niin sieltä ei leijaile jotain asbestia sen pallon mukana, ja sieltä tulee korkeintaan pölyä. Nyt tässä on niin kuin, jotenkin hauska, miten kuitenkin siis somesta seurannut niitä kisoja, paljon tuloksia ja muita, ja siis
eihän nämä niin kuin samalla tavalla, ei mulla ole, mä tiesin, että joku katto on vuotanut ja näin, mutta tämä kuulostaa jo siltä, että, niin kuin, että tätä paikkaa ei ilmeisesti pelkät akustiikkaverhot olisi niin kuin enää pelastanut, että Joo, ei. aikamoista. Se oli hauska se valkoinen lumisade, mikä sieltä tuli sitten, kun pallo osui sinne kattoon. Ja sitten joku kävi, pitäisikö tuo siivota pois vai mitä tehdään. Ja alussa siihen varmaan puututtiin jotenkin, mutta lopussahan porukka vaan potkasi sitä pölyä sinne jonnekin ja jatko peliä. Niin, aivan, koska siis pallot olisi pomppinut siitä, että se ei ollut siis niinku pelkkää pölyä, että siinä oli jotain, niinku, no millä ne palkit olikaan siellä. Asbestia, joo. Niin, asbestia vähän turrutettu. Onko tämä sitten semmoinen, kun paikalliset tietyillä alueilla siellä Espanjassa ajattelee, että ulkopelit on vähän sellaista, niin kuin, mennään sisälle, että siellä on parempaa pelit. Oliko tämä paikka paikallisten niin kuin silmissä ihan niin kuin tämmöinen hieno sisäpelihalli vai mitä te luulette? Että... Oli siis varmasti, koska musta he niin kuin todella ylpeydellä, kun oli ne avajaiset, niin siellä taisi olla siinä avajaispuheessa jotain, että welcome to this great venue of ours and the most beautiful indoor place and bla bla bla. Ja sitten mä vaan mietin, että tervetuloa vaan hauseen, että nyt on kyllä vähän eri skaalat meillä. Miten sä kuvailisit sitä niin kuin pelin tasoa ja kuinka kovat kisat ne niin kuin sen pelaamisen puolesta oli? No musta se taso oli hyvä niin kuin sennukisoihin. Et toki eihän siellä ole niin kuin maailman parhaat, vaikka 3-5, sehän nyt on ihan selvä, tai maailman parhaat 40, kun jotkut niistä saattaa vielä pelata tuuria. Mutta kyllä musta siellä oli hyvä taso. Ja tietenkin siellä selvästi tietyt maat erottuu ja jotkut on ihan niin kuin heittopussimaita edelleen, mutta ahkerasti kaikki siellä kumminkin kisaa ja hyvä fiilishän siellä on normaalisti. Joo. Mua jotenkin yllätti se taso, miten kova se oli. Miten taitavia pelaajia vanhemmissakin ikäluokissa. Vaikka vähän vauhti on ehkä jo hitaampi ja semmoinen, mutta kyllä siellä pelata osataan. Tosi. Joo, ei siellä semmoisia niin kuin noista huippumaista, niin ei sieltä mitään klubipelaajia ole vedetty ehkä. Että kyllä siellä heillä on niin kuin pitkä tuo kisahistoria ja olihan siellä aika huippuja, entisiä huippuja, varsinkin siellä ehkä niin kuin miesten puolella Espanjan joukkueessa, niin nehän on ihan staroja. Ja toki naisten puolella kanssa, että nyt me ei valitettavasti pelattu Espanjaa vastaan, niin ei saatu dunkkuun kunnolla. Niin miesten puolella, kenelle Akke hävisi siinä ensimmäisessä Espanjan matsissa, tai siinä 3-5 matsissa, niin toisella pareista oli 200 fippipistettä. Kovin tekijöitä edelleen. Akkella on 50 about, että aika kovia tekijöitä. Ja sitten naisista katoin, että joka pelasi Ranskan 3-5, se pitkä tummalikka, niin hän pelasi samassa FIP Platinumissa kuin Marttiina nyt niiden EM-kisojen jälkeen. Joo, että kyllä se houkuttaa, houkuttelee erittäin hyviä pelaajia. Onko siinä, mä mietin, kun säkin olet kuitenkin vuosia Suomea edustanut, alkaako siellä olla sellaisia tuttuja naamoita, ihan jopa kavereita, ketkä on sitten kanssa edustanut jotain tiettyä maata, että olette jo niinku vuosia pelannut toisiin vastaan, että onko sellaisia? On. Kyllä siellä on eri joukkueista, niin on hyvin tuttuja pelaajia. Mä oon siis ensimmäiset tämmöiset arvokisat pelannut 2018, että suoraan EM-meihin ja sitten itse asiassa pari viikkoa oli tauko ja sitten lähdettiinkin Paraguayhin MM-kisoihin ja nämä oli siis niinku yleiset MM-kisat. Nämä ei ollut vielä sennoja, että mä mietin tätä kanssa. No sano vaan, Jonas, Milloin sä aloittanut? Oliko se heti 2 viikkoa ennen niitä ekoja EM:iä vai? No ei ihan, mutta ei nyt ihan hirveästi. Taso ehkä ei silloin ollut Suomessa hirveän laaja. Niin tennispelaajana niin sinne sujahti suoraan sinne maajoukkoon. Mä ensimmäisen kerran niin neppailin 2016 ja sitten pikkasen pelasin enemmän 17 ja sitten 2018 niin sitten oltiinkin jo reissussa. Mikä sai sut sillain sit vielä innostua, jos olet alkuun vähän pelannut, niin mikä sai sitten semmoisen vielä suuremman kimmokkeen, että alkaa ihan treenaamaankin? No mulla on niin vahva se mun
tennistausta, niin mä ajattelin, että tämä padel on tämmöinen tosi hyvä eläköitymislaji, että missä vähän sitten neppaillaan ja aina auttaa se, että kun on niin kuin suht taitava käsi. Mutta sitten kun mä aloin pelaa niin mä ymmärsinkin, että sillä taitavalla kädellä ehkä ei tehdä ihan niin paljon, että mun pitää ihan oikeasti oppia niitä seiniä lukemaan. Ja siis tää on niin äärimmäisen niin kuin loistava laji, koska tässä pystyy kehittymään koko ajan. Et mä oon siis tänä vuonna mä täytin 53 ja mä kehityn edelleen. Kun se, että jos mä pelaisin tennistä, niin mähän vaan tappelisin sitä vauhtia vastaan, mitä mä huononen koko ajan. Ja tää on niin sairaan siistiä, että kun mä otan vaikka privatteja Robilta, ja sitten me saadaan joku kuvio toimimaan, ja mä että ei, tää on niinku, tää on hieno laji. Mitkä on tällä hetkellä semmosia, missä sä opit uusia juttuja? No siis edelleen puolustaminen on, missä mä opin toki tuo niinku yläpeli kanssa, mutta ehkä niinku kaikista eniten vielä niin siinä mikä helpottaa tietenkin, koska tämä jalka ei ehkä tästä enää hirveästi nopeudu, niin kuin sijoittumisessa ja siinä pelin lukemisessa. Koska nyt jos me niin kuin verrataan oikeastaan niin kuin ketään suomalaista niin kuin huippu-espanjalaisiin, niin musta tuntuu, että me kaikkihan juostaan niin kuin ihan hulluna siellä kentällä. Ja sitten kun ne espanjalaiset pelaa, niin ne pikkasen silleen niin kuin köpöttelee siinä, koska ne tietää, ne lukee niin hyvin, mihin se pallo menee, niin niillä ei ole kiire. Mutta meillä olisi niin kuin siinä tosi paljon vielä opittavaa, että me tajutaan paremmin, että mihin se pallo menee, niin sitten voi aavistaa enemmän ja sitten ei tuu sitä kiirettä. Ja kun mä sanoin me, niin mä tietenkin tarkoitan itseäni, mutta musta siinä olisi niin kuin mitä kaikki pystyisi kehittämään vielä paljon. Tarkoitit varmaan mua kanssa. Joo, no, en halunnut mainita, mutta... Se on varmaan, nämä sanoinen tuntuu myös, että sit kun ne lobit on pikkasen tarkempia koko ajan, että ne on aina sitten, musta tuntuu, että itsekin tulee aiheutettu sitä kiirettä ja säntäilyä, jos laittaa ja se lobi on vähän vajaa. Sitten silloin vastustajalla onkin taas paljon enemmän vaihtoehtoja. Ne on ne pienet jutut varmaan, mikä siellä sitten taustalla aina on. Että kaikki on vähän tarkempaa tai että sä lyöt sen peruslyönnin ja se tippuu nätisti sen verkon jälkeen, niin ei sulla ole niin kiire, kun se vastustaja ei pystykään tekemään mitään. Niin pienistä kyllä. Jutuista. Joo, kyllä. Ja sitten siellä tuolla huipulla se on niin hieno säätö, millä ne pelaa, että meillä jos on niin metrikaupalla, niin ne puhuu niin senteistä. Monetko arvokisat sä oot ehtinyt käymään? No niin, munhan piti tehdä tämä laskutoimitus, mutta sanoisin, että oli puhe. niin, tästähän oli myös puhe, mutta kun mä oon nyt pelannut noita yleisiä, mä oon pelannut sennuja, niin jos mä sanon nyt, että noin 7, niin se voi olla plus miinus, sanotaan 7-9. Niin, että onko se 5-10, eli 7? No ei se, no sanotaan 6-10, niin sitten se on varmaan siinä kategoriassa. Joo. Meillä on täällä skriptissä tämmöinen kysymys, musta tuntuu, että tämä nyt vähän menee ehkä väärään suuntaan, mutta täällä on me ollaan mietitty, että miten se on kehittynyt, tämä kaikki järjestelyt ja kisat hämäristä alkuajoista, mutta musta tuntuu, että tämä oli nyt jo aika hämärä tämä teidän Valencian reissu, niin jos me otetaan se nyt niin kuin siitä huomioiden pois, niin miten se on vuosien parille kehittynyt se niin kuin turnauskene ja ylipäätään, mitä siellä on tapahtunut? No musta se ihan rehellisesti ne järjestelyt ei ole ihan hirveästi kehittynyt mihinkään. Onko se enemmän sitten se pelaajien taso, se on noussut? On. Nimenomaan se taso on kehittynyt ja sitten tietenkin, että jos se kompleksi, missä me pelataan, on hyvä ja toimiva, niin sitten ne kisat toimii jo niin kuin paremmin lähtökohtaisestikin. Mutta musta se, että miten niin kuin FIPPI toimii ja miten FIPPI järjestää näitä kisoja, niin musta siinä ei ole kyllä ihan hirveästi ole tapahtunut kehitystä. No niin, tämän vuoden kisa oli jotenkin niin pohjanoteraus, että mistä se olisi sitten alkanut, jos tämä olisi jotakin kehitystä. No niin. Sitä mä mietin kanssa. Niin. Mutta hei, mulla on hyvä juttu Paraguaysta, saako kertoa? Kerro. Okei, eli ne oli siis ne 2018 vuonna olevat MM-kisat. Ja no me en nyt kerro, miten Suomella siellä meni, kun siitä nyt ei ole ihan hirveästi kerrottavaa.
paitsi että tietenkin edustettiin kunniallisesti Suomea siellä, mutta he oli rakentanut semmoisen 5000, tai siis kentän eri paikalle, missä se oli tai normaalit klubit, missä pelattiin, eli niin kuin yksi kenttä jossain heidän isossa urheilukompleksissa, mihin mahtui 5000 katsojaa, ja ne oli myynyt ne finaalit täyteen, ja siellä oli niin kuin ympäri Etelä-Amerikkaa, niin oli myyty lippuja. No, sitten se kenttä, se tavallaan niin kuin valmistui, mutta sitten nämä huippumaat, ne kävi katsomassa sitä kenttää, ja ne sanoivat, että ei voi pelata, että siis niin kuin loukkaantumisriski on niin iso, että mä en tiedä, oliko siellä liikaa hiekkaa, tai eikö lasit ollut vielä liimattu kiinni, vai mikä siinä oli, mutta he kieltäytyi pelaamasta siellä. Okei. No sitten ne toi ne kisat, tai ne finaalipäivät, eli puhutaan niin kuin niistä parikilpailun finaaleista, ja sitten puhutaan niin kuin joukkuekisoista. Ja silloin oli vielä sääntö, että nämä parhaat pelaajat pelasivat myös ne parikilpailut. Nyt ainakaan tuolla sennuissa, niin ne parhaat espanjalaiset, niin ne ei pelannut parikilpailuja ollenkaan, mutta silloin ainakin kaikki espanjalaiset, kaikki pelasivat myös ne parikisat. Eli se finaalipäivä. No sitten ne tuo sieltä 5000 katsojan kompleksista ne finaalit semmoiselle klubille, mistä me oltiin pelattu, mihin mahtui muistaakseni 500 ihmistä katsojaa. Eli nyt on jo 1-0 tipahtanut sieltä perästä. Oli ihan järkyttävä helle. Siellä esimerkiksi tuo Gemma, niin hyvä, että se ei pyörtynyt siinä naisten finaalissa. Se oli aivan niin kuin pökerryksissä siellä, koska oli niin lämmintä. Okei, ne naiset kerkee pelaa. Sitten keskellä päivää niin alkaa aivan jäätävä ukkosmyrsky ja sade. Aivan hirvittävä. Tämä on tietenkin niin kuin ulkopaikka, missä pelataan. No, ei hätää. Heillä on semmoinen jonkinlainen halli siellä, missä me oltiin kyllä myös pelattu viikolla, ja sinne mahtui 200 ihmistä. Eli 5000 ollaan nyt menty jo 200, ja se sade oli niin kova sielläkin, ja ehkä ne katot ei ollut sielläkään ihan niin kuin priimaa, niin ne ei pelannut ollenkaan niitä miesten parikilpailufinaaleita, koska taas ne starat sanoi, että he ei pelaa, koska tässä on niin suuri loukkaantumisriski, ja en muista pelasko ne myöskään sitä miesten maaottelua. Ehkä se olisi niinku, se on ehkä se pohjanoteeraus, myös se ulkoareena, missä me pelattiin, niin mahtui siis ne 200 ihmistä. Niin kun mentiin sinne päivä ennen kuin kisat alkoi, niin ne maalas siellä vielä kaikkia paikkoja. Eli siellä on niinku märkää maalia joka paikassa, koska ne ei ollut saanut ihan vielä kaikkea valmiiksi. Niin Siis siellä on nyt ollut siis ihan niinku rehti manjana kulttuuri, mutta siis kuulostaa kyllä aika hurjalta. Mä luulen, Joonas, että jos me saataisiin täältä joku perhe, ketä on nostanut liput tähän finaaliin, missä on 5000 myytyä lippua, että jos me saataisiin myös haastatteluun sellainen, ketä on kokenut sen niinku katsojan silmin, niin se olisi ihan mielenkiintoinen, koska toi taas kuulostaa sellaiselta aika hurjalta. Joo, että ehkä se oli niinku se ultimate floppi siinä, koska niitä finaaleita ei edes pystytty pelaamaan. Mutta joo, tuolla Alicantessa me ollaan oltu pari vuotta peräkkäin, se oli oikein hyvä, siellä on isot tai hirveän monta kenttää siellä pääklubilla, ne toimi oikein hyvin. Saanko mä kysyä tuosta pelaamisesta näin yleisesti, että suahan on kuvailtu tänään Marttinan kanssa, just juttelin, niin ehkä tietynlaiseksi äitihahmoksi ja semmoiseksi, että aina saa peliparistaan parhaan irti, ja se on Marttinankin kanssa pelannut, että hän tietää hyvin, niin tuleeko sellainen luonnostaan, koska kaikki ihmiset ei saa omasta peliparistaan aina parasta irti, ja musta tuntuu, että sä saat peliparista ja itsestäsi aina sen parhaan suorituksen, niin tapahtuuko se luonnostaan vai onko se jotain tietoista, mitä sä teet? Kyllä se varmaan aika niin kuin luonnostaan tapahtuu, koska en mä siihen laita tavallaan semmoista efforttia. Ja tämä padelhan on siinä niin kuin yksi syy, minkä takia se on myös niin valtavan siisti laji, on se, että kun sä pelaat sen toisen parin kanssa, se on aina se nelinpeli. Että jos taisi singeliä, niin mä en varmaan jaksaisi tuolla heilua, mutta kun tämä on dubbelia, niin se on vaan jotenkin niin hienoa saada se homma toimimaan yhdessä. Ja toki mä oon aika semmoinen, en mä voi sanoa niin kuin tunteellinen, mutta mä oon aika kova riehumaan siellä kentällä, että sit mut kyllä yleensä niin kuin
kuulee, kun mä oon siellä. Mä tuuletan reilusti ja ehkä mä tuuletan vielä voimakkaammin sit, kun mun pari tekee jotain hienoa. Ja sehän on siis niinku aivan niinku älyttömän siistiä, että sä rakennat pisteen ja sitten toinen pääsee siitä ratkaisemaan, tai sitten toisinpäin. Mutta että se peli niinku menee yhteen, niin se on kyllä, siis se on aivan ihana. Se on ehkä mikä myös mua innostaa tässä ihan hirveästi. Mutta se, että mä oon äitihahmo, en mä sitä tiedä. Mulla on yleensä omat kamat aina hukassa. Ja sitä itse asiassa Martina sanoikin, että tietynlainen semmoinen positiivinen, reipas ja vähän semmoinen, olisiko Martina sanonut nyt, että hajamielinen. Toivottavasti mä en sano väärin, mutta niin kuin hyvällä tavalla, tiedätkö? Joo, mulla on yleensä aina kengät jää jonnekin tai muutakin kamuja, mutta kyllä mä uskon, että mä mun peliparille pystyn luomaan semmoisen turvallisen fiiliksen, että hän pystyy tekemään siellä kentällä ihan mitä hän haluaa ja se on ihan ok. Ja sitten, että jos me voitetaan yhdessä, tai jos me voitetaan, niin me tehdään se yhdessä, ja jos me hävitään, me tehdään se yhdessä. Että mä toivon ainakin, että mä saan siitä mun parista ja itsestäni mahdollisimman paljon irti. Onko se miettinyt niihin tavallaan heikkoihin hetkiin semmoisia, että miten se pystyy tukemaan parhaalla tavalla? Koska se ei välttämättä just luonnostaan kaikilta lähe. Niin olisiko joku vinkki, että miten sitä niinku, vaikka Joonaksen peliparia voisi niinku evästää, että kun Joonas mokailee, niin mitä se voisi siinä tehdä? Niin, no musta se on hyvä, että ensiksi siellä ei tule mitään semmoista syyllistämistä. Se on niin kuin se ensimmäinen ja aina on semmoinen positiivinen upbeat vire siinä touhussa. Ja tietenkin joskus voi olla semmoisia hetkiä, että no joo, itse voi olla ihan sekaisin tai kaveri voi olla ihan sekaisin. Ja musta silloin semmoiset selkeät, tosi yksinkertaiset ohjeet ja se, niin kuin se oma pelikirja, että kun se on yksinkertaiset ne, mitä sovitaan, että tehdään, niin se helpottaa kanssa. Että nyt jos toinen pelaa huonosti, että jos mä itse pelaan huonosti ja sitten se pelikirja on ihan järkyttävän hankala, niin sieltä on sitten paljon hankalampi myöskään löytää sitä oikeaa rytmiä taas. Et silloin kun menee huonosti, niin kannustaa ja sitten yksinkertaistetaan pelikirjaa, pidetään isompia marginaaleja ja sitten kyllä se sieltä lähtee se homma taas kulkemaan. Ja ainahan ei kulje ja sekin on ok. Ei kukaan ole niin kuin supersankari tuolla kentällä. Aina ei peli kulje ja sitten se pitää vaan hyväksyä ja jutella ja treenata vähän kovempaa. Mitäs jos mennään sinne pelikirjaan, koska se on nyt semmoinen, että sä mainitsit ehkä tuossa isoimmat marginaalit, se on yksi. Minkälaisia muita niin sanottuja pelikirjasta, mitä kaikkea sieltä löytyy? Mitä sulla tulee mieleen? No keskelle pelaaminen on hyvin, hyvin tärkeää ja sitten tietenkin, että jos saa nyt sen toisen pelaajan sinne keskelle, niin sitten pystyisi saamaan hänen kulmaa sitten vähän enemmän auki. Ihan eli silloin, kun te olette itse verkolla, että käyttää niin volleita ja ylälyöntiä. Joo, että me ollaan itse verkolla ja sitten jos me ollaan takana, niin sitten tietenkin chikitta on hyvä käyttää oikeista paikoista, silloin kun siihen on oikea tilaisuus, ei liian hankalista paikoista. Ihan sama sitten taas lobin kanssa, että jos on tosi hankala paikka, niin sieltä on turha lobata, koska sitten se lobin laatu ei ole varmasti tarpeeksi hyvä, että sitten kannattaa pelata enemmän alas ja eli ihan perusjuttuja. Ihan perusjuttuja, mutta se välillä on se, että kun on siinä pelissä ja sitten jos tulee vähän jännitystä tai muuta, niin nämä perusjututkin saattaa välillä unohtua. Ja sitten se on tosi kiva, että pari sit muistuttaa, että hei, mennään takaisin sinne ihan niin peruskuvioihin ja pelataan näin. Pelataan tämä seuraava keimi ihan simppeliä peliä ja että päästään vaan takaisin siihen grooveen. Joo. Miten sitten fyysisesti, niin nyt on ollut paljon näitä kisoja, taas on FPT, niin miten sä jaksat kisoja? Onko se rankka rutistus tommonen setti? No joo, kyllä siinä nyt jos tulee 4 peliä, 4 tiukkaa peliä tuossa niin kuin 2 päivän aikana, niin onhan se tosi kova setti, että sitten pitää niiden kisojen jälkeen, kun tämä ikä on, niin pitää sitten vähän pitempi breikki kuin ehkä nuo juniorit ja pitää olla tankkaus, pitää olla kunnossa. Mulla on ollut vähän tämmöistä kramppiongelmaa, 2 kertaa ollut tuolla letkuissa, suoraan lähtenyt hallista ambulanssilla, niin
niin mä oon tässä nyt ehkä sitten toivottavasti matkan varrella kanssa oppinut, että mitä pitää tehdä ja Miten se pitää on olla hyvä muuttanut? nesteytys ja hyvä ruokailu. Joo, niin että sä oot muuttanut sitä valmistautumista niiden pohjalta, kun krampit on tullut. Joo, kyllä. No, Et mä oon miten muuten? niin, Niin, etsinyt parempia aineita, mitä käy. vahvemmat aineet. Näin jo. No joo, tämä olikin seuraava kysymys, että mitä pitää vetää, että jaksaa riehua nuorempien kanssa tuolla kisoissa? No pitää vetää erilaisia noita elektrolyyttejä. Se on nyt ehkä se tärkein. Sitten välillä pitää ehkä lisätä vähän suolaa noihin juomiin, mutta se on niinku semmoinen hyvä monipuolinen ruokatankkaus. Ja sitten mulla on 2 eri semmoista elektrolyyttiä, mitä mä sitten käytän pelipäivinä. Ja sitten mulla on tommosia eri sit niinku energiageelejä ja semmoisia vauhtikarkkeja sitten, mitä mä vedän, missä on myös elektrolyyttejä. Ja magnesiumia, sitä ei passaa unohtaa. Magnesium on äärimmäisen tärkeä. Mulla on myös eri magnesium päivälle ja yölle. Oho. Eli tämä olisi kyllä mielenkiintoinen, että mitä löytyy bagista, kun onko te nähnyt sellaisia videoita, kun joku näyttää, että mitä kaikkea on siellä kisabagista. Onko nämä kaikki Marsa sellaisia, mitä sulla oli vaikka tuolla EM-kisoissa mukana? mulla oli varsin isot pussit kaikkea. Hyvä, että ei jäänyt tuohon tullissa kiinni. mulla oli toinen pussi aamuläkkeille tai näille jutuille ja sitten toinen yöksi ja näillä mentiin. Onko se kova touhu? Onko sama nyt kun tulee FPT, että siellä oli tietty ilmasto erilainen ja muuta, mutta onko sama valmistautuminen nyt sitten viikonlopun kisoihin? Kyllä, pitää olla kunnon tankkaukset ja tietenkin teippaukset pitää olla myös ja tuet pitää olla kunnossa. Mutta hyvät perussettiä. Eikö näin kaikki huippu-urheilijat aina valmistaudu? Että... Kyllä, juuri näin. Ei voi kuin hattuun nostaa. No nimenomaan, just näin. Onko se, kun mua kiinnostaa, että mikä sua motivoi, että sä jaksat lähteä Turkuun viikonlopuksi ja näin, niin onko se just se parin kanssa yhteistyö ja ne yhteiset onnistumiset vai mikä sua motivoi? Se on juuri tuo ja sitten semmoinen niin kuin itsensä haastaminen ja sitten onhan se vaan niin sairaan siisti laji. Niin sulla oli hyvä paikka nyt myös sanoa, että kyllä niin kuin Turkuun tulee erityisen mielellään, että siinä oli nyt on kyllä, boostin kilpailu. Se olihan säkin oot pelannut varmaan siinä, niin se on niin hieno se katsomo, että siellä on aika kova fiilis pelaa. Ainakin mulla on ollut joskus. Siellä on erittäin hyvä fiilis pelata. Ja Boostihan on tosi siisti halli, että mä tuun tosi mielellään sinne pelaa. Toivottavasti tulee myös paljon ihmisiä. Normaalisti Turussa on ollut hienot, tai siis paljon katsojia, niin on ollut siistiä vetää kyllä. No, miten me saataisiin toi sun innostus tarttua vielä muihinkin naispelaajiin, koska siellä Boostissa oli vähän vajaa se naisten kaavio, niin miten me saataisiin sinne lisää pareja? Miten tuo tarttuisi muihinkin? No tuo on hyvä kysymys. Nyt siellä on tietenkin kolme kärkipelaajaa on loukissa, että tietenkin siellä on nyt vähän pareja niiden loukkaantumisten takia jäänyt pois, mutta tuo on hyvä kysymys. Mä katsoin kanssa niitä kaavioita, niin siellä on kyllä niin kuin ne normaalit nimet, mitkä kiertää, miinus nyt nämä kolme paria. Mutta sitten siellä oli musta aika vähän itse asiassa niin kuin turkulaisia, jotka ehkä ei ole niin kuin A-luokassa, niin sieltä puuttuu niitä B-pelaajia, että siellä on yleensä tullut sitten, että ne kaaviot ollaan saatu täyteen. Voikohan se liittyä siihen, mitä sä oot mieltä, kun tuossahan tietty kärki on selkeästi sit eri tasolla ja on edempänä, niin onko siinä kynnys sit tulla sinne kilpailuun, että jos tietää, että on vähän heikompi, että puuttuuko siitä vähän sit se, että ei vaan niinku halua mennä ottaa dunkkuun, jos suoraan puhuu?
Joo, mutta sitten toki pääsee pelaamaan sitä takakaavioa, että musta pitäisi hakea niitä hyviä laadukkaita peliä, että nyt tietenkin jos eka kierros tulee ykkössiidit, niin silloin ehkä oletus on, että ei tule sitä voittoa, mutta sitten pitäisi päästä kumminkin pelaamaan sitä takakaaviota. Niin, että saisi niitä hyviä pelejä. Niin, saisi niitä hyviä peliä, koska hyvistä peleistä on kumminkin, ne on ne, mitkä kehittää paljon tai kaikista eniten. Että se nyt, jos aina käy voittamassa joku muna 1 pelit, niin eihän siitä ole niin kuin mitään hyötyä. Mutta se, että sä väännät jotain 2-3 erää tosi tiukkaan ja sitten ehkä just sillä pienellä taktisella muutoksella väännätkin sitten sen 3. erän tiebreakin itselle, niin onhan se niin kuin hienoa ja siitä sä opit. Kyllä. Kyllä mun korviin kuulostaa jo niin kuin hyvä semmoinen ehkä kannustin ja muistutin, että saa niitä hyviä pelejä, että vaikka sitten siellä pääkaviossa olisikin, että näinhän se täytyy lähteä haastamaan niitä kovia sitten vaan. Niin ja sitten ihan tietenkin, että kun katsoo vaikka kun joku Ella ja Saana pelaa tai vaikka Marttiina pelaa, niin kyllähän siitäkin oppii, kun katsoo, että ahaa, okei, ne niin kuin pelaa tolla taktiikalla, ne on tosta tohon paikkaan ja tolla volyymilla ja okei, ne tosta lobbaa ja tosta ne vetää chikitan, niin nyt jos yhtään katsoo sitä peliä niin kuin taktisella silmällä, niin kyllähän siitä oppii kanssa. Kyllä. Niin ja siinä kun on itse mukana kisassa, niin se on samaistumispintaa myöskin, että hei me ollaan samalla viivalla kilpailemassa ja noi pelaa noin ja ne on noin hyviä. On se nyt paljon opettavaisempi kokemus kuin katsoa sitä heidän peliä täältä kotisohvalta. Kyllä. No hei, me ollaan Marsa silleen maalissa. Kiitos tähän asti. Meillä on yksi loppuleikki vielä. Okei. Laitetaan tähän väliin. Laulamista. Joo, laitetaan tähän väliin jinkku. Padel Pudi. No niin, nyt on loppuleikin aika. Eli kun Akke ei ole paikalla, niin puhutaan pahaa Akkesta. Ja me äänitetään nyt torstai-iltana ja FPT pelataan viikonloppuna. Niin nyt meillä on tämmöinen loppuleikki. Tämmöinen nimeltä Missä Akke luuraa. Ja me veikataan, miten Akkella menee viikonloppuna. Eli ottakaahan FPTn kaavio auki. Ettikää sieltä Axel Varis, Antti Kampman. Ja sitten ruvetaan jokainen meistä arvailemaan, että miten Akkella tulee kisat menemään. No niin, voidaan pohjustaa. Eli Antin kanssa siinä on se ulkokenttien Suomen mestaruus, eli hyviä näyttöjä on siellä alla ja yksi aikaisempi kisa. Ja nyt on sitten 3.-4. siidi ja ensimmäinen peli on sitten paikallisia Salomäki ja Pajakkalaa vastaan. Ja mitäs Joonas sanoo tähän ensimmäiseen peliin? No, mulla on tuosta turkulaisten skeneestä ja keskinäisestä järjestyksestä tosi huono käsitys, että no. Mutta meillä on Pajakkalan mukaan me ollaan nimetty, joo, Pajakkalan mukaan on kuitenkin nimetty tämä A-ruudun tämmöinen gancho pandeha lyönti, että se on aivan maaginen. Mä luulen kanssa, että siitä mennään suoraan 2 erässä jatkoon, ja sitten siellä on joko Oskar Nurmio, Henrik Sillanpää tai Tuomas Manner, Joel Popov. Onko Marsalla tähän mitään hot take? No mä sanon, että tämä on ihan jäätävä. Onko tämä kvartsio sitten, kun Akke ja Antti pelaa Okua ja Henkkaa vastaan, niin tämä on ihan jäätävä kvartsi tässä. Joo. Lauantai-iltana kello 18 toivottavasti on paljon ihmisiä, kaikki syttyy yleisölle. Kyllä mä ehkä nyt silti sanoisin, että tasaisempi pari on Akke ja Antti, mutta Oku ja Henkka, jos se pelaa, niin he pelaa kyllä priimaa. Musta tuo on aika 50-50 jo. Niin, ja siinä Tumppi tekee paluun kisakentillä pienen tauon jälkeen, ja toi ensimmäinenkin peli voi taas, niin se on melkein kolikoheitto, mutta Nurmio Sillanpää nyt aika sinänsä vakuuttavat, että on pelannut tässä nyt taas hyvin, ja ehkä pikkasen kertoimet sinne suuntaan siitä pelistä, että jos nyt sit leikkii että siellä olisi siitä Varis Kampman vastaan Nurmio Sillanpää tai Manner Popov, niin se on anyway, se on tasaiset parit vastassa. No, mitäs Joonas sanoo?
Mie veikkaan, että nyt siellä on Boostin kotiareena on lämmitetty äärimmilleen ja siellä saunamajurit heiluu pyyhkeet päällä ja kannustaa niin kovasti, että Akke ja Kampsu menee siitä vielä jatkoon. Joo, sitten siellä olisi Mutta menee 3 erässä. Joo, 3 erää Joo, on kyllä. aika, sitä vähän jopa toivoisi siihen, että se olisi aika herkullinen yleisön näkökulmasta. Sitten siellä on seuraavana kaaviossa, sieltä on sitten tietty aikaisempia pelejä jo useampia, mutta ehkä niin kuin näin paperilta siellä on ykkössijoitetut Max Sjöwall ja Juan Pablo Andrada tekee nyt paluu Suomeen. Ja Juanpihan on ollut nyt sitten tuolla jossain Lähi-idän, mun mielestä on nyt Kuwaitissa ollut, että hänhän siis oli täällä Suomessa meidän kanssa treenaamassa ja nyt ollut siellä, mä en tiedä, onko hän päässyt kunnolla treenaamaan, kai hän on siellä Kuwaitissakin päässyt. Onko Juanpi, millaisella peli-ilmeellä tulee? Onko Marsal tähän mitään vihi? No näin tulin just hallita, hän veti siellä House of Gamesissa veti treeniä, niin kyllä se, ainakin se fiidauskäsi oli tosi tarkka, että ja oli kuitenkin fyysisesti ihan pelaajan näköinen, että ei ole mitään sellaista, että olisi yhtäkkiä jutiloitunut tai muuta. Ei täysin katuuskottava kyllä vielä. Että Hyvä. Joo. No siellä on sitten seuraava, ketä sieltä voi tulla. Siinä on oikeastaan sitten heidän alempaa on sitten Joonas Laaksonen, Erik Paljakka ja Otto Meskanen ja Joa Takala. Ja kiva nähdä, Joa on nyt ollut tietty asunut siellä Espanjassa, treenannut siellä ja elänyt sitten ammattilaisurheilijan arkea siellä. Ja se on aina kiva nähdä, että pienen tauon jälkeen, koska toi Joankin kehitystahti on ollut niin hurjaa ja samoin myös Erikin, että joka kerta kun he pelaa, niin tuntuu, että siellä on taas opittu paljon uutta ja on pikkasen terävämpää ja varmempaa ja siinäkin on aika herkullinen peli. Kyllä. No miten siinä matsissa käy? Mä ennustan siitä, että Meskanen Takala kohtaa siellä sitten Sjöwall ja Juanpin. Joo. Ja se matsi jotenkin tuntuu, että Max on aika siis saanut hyviä suorituksia siinä Juanpin kanssa ja silloin pelaskin siellä, oli Fiprice, mutta hänen kanssa on pelit kulkenut. Ja mä jotenkin ehkä laitan sen sitten Maxille ja Juanpille. Mutta tämä saattaa taas olla, että Otto syttyy, hän on kunnon kisapelaaja. Ja joo, niin mä luulen, että he tekee siitä todella vaikeaa, mutta Max ja Juanpi menee vielä tässä matsissa edelleen. Eli sitten meidän leikki jatkuisi. Siellä olisi sitten Sjöwall, Andrada vastaan Varis Kampman. Siinä puhutaan semistä. Vieläks jatkuu Variksen lento? Ei jatku. Marsa on nyt nähnyt, onko Maxi ja Huompi siellä treenannut, onko se peli-iskus? Kyllä mäkin menen ykkössiidien kannalla. Toisaalta Maxilla voi olla polvessa vielä vähän vaivaa. No, ei tämäkään nyt taas helppoa, ja tämä kaavio on tässä kohtaa voinut pelata jo itsensä monelta, vaan musta tuntuu siis, että parhaimmillaan, mitä mä oon nähnyt ja pelannut Huompin kanssa myös, niin se pystyy painamaan sitä kikkiä todella, se on kuitenkin vasurina tulee siitä, ja vaikka siellä on ihan mahtavat peliolosuhteet siellä boostilla, niin siinä on sitten kuitenkin se, että ulkohakualue on pikkasen rajoitettu, ja se Huompin kikki potkaisee sen verran, että mä luulen, että jos hän pelaa siellä omalla korkeimmalla lähellä sitä korkeinta tasoa, niin silloin Maxin on helppo pelata siinä rinnalla. Joo. Ja sitten jos Maxi pääsee semmoiseen flow-tilaan, että ne leikkisät tarkat tämmöiset peruslyönnit on kaikki kentässä ja näin, niin mä jotenkin luulen, että he menee siitä jatkoon. Huompi ja Max siis. Kyllä me ollaan äänin 3-0 sitä mieltä. Eli Akke jäi semeihin nuoleen näppejään ja nyt kun kuuntelee tätä maanantai-iltana, niin me ollaan joko oikeassa tai väärässä. Mutta... Niin olisi ollut parempi tämä osio jättää kokonaan väliin. Me otetaan riski tässä nyt. Kuka voittaa koko turnauksen? Nopeat veikkaukset miesten ja naisten kaaviosta. Onko se Juanpi ja Max, jotka voittaa miehet vai
toiseen puolelle kaavio Vuorinen Aarnio, Hyrkkönen Huttunen, Hermans Viljanen, Martikainen Kevarinmäki, sitten on meidän Nikula, Vidal. Täällä on paljon potentiaalisia nimiä, ketkä voi ajaa vaikka ihan päätyy asti. No mä sanon, että miesten finaalissa on kolme hauselaista ja Espanjan vahvistus. Eli Janne Heksu. Anteeksi, Argentiinan vahvistus. Ei ollut paha moka. Eli Vuorinen ja Aarnio finaalissa. Ja kumpi voittaa sen? Kolikon flippi. Mä voin sanoa eriävän. Mä heitän nyt, että Hyrkkönen Huttunen grindaa itsensä finaaliin. Jos he on vähän aktivoitunut treenaamaan ja peli kulkee, mä luulen, he voi olla vahvoilla, että jos he saa sen pelifiiliksen, niin homma voi toimia ihan sinne päätyyn asti. Mutta mä tiedän, mikä Huompi on niin mahtava tyyppi. Kaikki näistä on, mutta jotenkin Huompin kanssa on bondannut viettänyt. Mä jotenkin haluaisin, että hän ja Max voittaa. Mä sanon nyt silti yllätyksen, tai ei mikään yllätys. Hyrkkönen Huttunen huudettu. No, mun pitää sanoa Sjöwall Andrade. No niin, siinähän se melkein sitten on. Vai sanoisiko Marsa voittaja? Sulla oli finalistit selvillä. No tää on nyt vähän paha. Me meinattiin unohtaa kokonaan. Mä menen Vuorinen Aarnio ihan heidän tasaisuuden takia. Yes. Kaikilla on eri voittaja. Sitten voidaan katsoa maanantaina, kuka osuu oikeassa. Sitten mennään vielä naisten kaavio. Ykkössijoitetut Marttiina Minetti, Noora Leinus. Yläpuolella kaaviossa sijoitettuna Marsa Laukkoski, Merituuli Saarela. Alapuolella kaaviossa kolmosnelosena Virve Visakivi Laine ja Outi Helminen. Ja sitten kakkossijoitetut on Venla Andersson, Dila Humaloja. Ja mennään ihan nopeasti vaan. Arvotaan vaikka finaalipari ja kerrotaan siitä sitten, että kuka voitti. Mä voin suoraan sanoa, että mä jäävään itseni tästä leikistä. Joo, kyllä sun pitää mennä niin kuin päätyyn asti. Ja nyt tänään mä olin Martiinan kanssa kentällä ja vedettiin sen treenit. Hän oli kyllä taas ihan todella vakuuttava, että peli kulki. Ja musta tuntuu, että siinä oli ehkä nyt nämä KV-pelit niin taas hänenkin osalta samalla tavalla. Että kun vähän ollut samalla kentällä, niin tuntuu, että taas oli terävyyttä ja oli pikkasen tarkkuut ja ylälyönnit tuntuu, että siellä oli enemmän painet, mitä ehkä aikaisemmin. Et musta tuntuu, että siellä on ehkä niin kuin selkeä suosikki sit Noora Leinuksen kanssa voittamaan. Ja ehkä sinänsä mä toivon, Marsa, että laitatte heidät erittäin koville ja laitatte ehkä semmoisen pienen yllätyksen, että teilläkin on ollut niin hyviä matseja, että jos te saatte semmoisen parhaan flown sinne, niin mä uskon, että te voitte ihan kaataa myös Martina ja Noran. Että sillä fiiliksellä sinne ehdottomasti. Joo, joka ottelu pitää voittaa, että pääsee heitä vastaan, mutta siellä on kova pari ehdottomasti ja on ollut siistiä katsoa Martinan kansainvälistä matkaa myös ja mahtava, millä innolla hän satsaa ja nyt toivotaan, että kroppa pysyy vaan kasassa, että hänellä on monta hyvää pelivuotta ja toivottavasti moni muu ottaisi Martinasta mallia sillä ammattimaisuudella, mitä hän rakentaa niin kuin itseään ja sitä peliään, koska se on just sitä, mitä Suomen naisten padel tarvitsisi. Kyllä, tarvittaisiin toinen Marttiina vielä. Ja toinen ja kolmas ja neljäs, jotka lähtis kiertämään ja tavoittelemaan sitä unelmaa. Kyllä. Mutta kyllä, se on pitkä tie, sitä pitää lähteä niin kuin nöyrästi sitä työtä, fyysistä työtä ja sit kentällä olevaa työtä, että siinä ei ole niin kuin mitään semmoisia oikopolkuja, ei ole oikopolkuja onneen, vaan se on raskas, mutta varmasti onnistuessaan niin äärimmäisen arvokas ja upea reissu. Näin se on. Hei, kiitos Marsa todella paljon, kun tulit meidän vieraaksi. Tämä oli todella kiva kuunnella tarinoja ylipäätään se innostus. Te molemmat vaan kiersitte, kuka voittaa. Onko se sitten Marttiina Minetti, Noora Leinus? Onko se kaikkien vastaus?
Ei se nyt Marsan vastaus on. Minä en Niin. sano mitään. Marsa voittaa itse. Marsa sanoo, että Marsa voittaa. Näin se on. Minä jäävään itseni tästä. No, koska tuo miesten puoli oli jo niin paha. Mä luulen, tämä on viimeinen kerta, kun me tehdään tämä peli. Ensimmäinen ja viimeinen. Laittakaa Niin, vihapostia. se lauluhaastekin olisi ollut parempi. Joo, laittakaa vihapostia padelpodi@gmail.com. Kiitos. Mutta hei, mennään vielä loppuspiikki. Minä olen saanut palautetta, että se on aina unohtunut. Eli kuunnelkaa meitä, seuratkaa meitä. Padelpodi löytyy Spotifysta, Apple Podcasteista, nykyään myös Luolamaan YouTube-kanavalta. Ja meidän omissa someissa tätä mainostetaan. Vielä ei ole ainakaan avattu Padelpodille omaa Instaa. Ehkä joskus. Ja mitä muuta? Niin, no palautteita saa laittaa sinne padelpodi@gmail, ja on nyt tullut Instan kautta paljon kanssa ihan hyvää keskustelua. Että se on ihan kiva ollut nähdä, että myös niin kuin ihmisiä puhututtaa ja ollaan käyty asioita, mitä niin kuin nostetaan sinne keskusteluun, niin sitä voi jatkaa tuolla sit somen puolella. Kyllä. Mutta hei, 1000 kiitokset Marsa. Tsemppiä viikonloppuun. Kiitoksia. Tämä oli huippua olla. Tämä oli mun eka podi ja oli hauskaa. Kiitoksia siitä ja Suomen padelkansalle terveisiä ja nähdään halleilla. Ja pelatkaa padelia, koska se on siisti laji. Kiitos Marsa. Kiitoksia. Yes. Ja kiitos kuulijoille. Palataan ensi viikolla. Sayonara. Ciao, ciao. Moi. Padel Pudi.